viikonloppuseikkailu Ermosillossa. Lähdettiin 12 tunnin bussimatkalle. 14 tunnin bussimatkalle kohti Mazatlania. Josta on tarkoitus vaan napata sitten seuraava bussi kohti Durangoa. Elikkä seuraava päivä varmaan istutaan bussissa. 2 päivää. Aivan uskomattoman pitkiä näitä syöttää täällä Meksikossa. They are. No. Seuraavat tunnelmat sitten vaikka Durangosta. Otettiin tämmönen ekonomibussi. Ei ihan ykkösluokkaa, mutta ei mitään. Mitä surkea takaa, ei mikään chicken bus, mitä Asseri olisi millään ottanut. That's what we're gonna do in Guatemala. No niin, no. Chicken bus ja sitten siellä. Persereikä. Matkalla Durangoon. Kokonainen vuorokausi istuttu bussissa. Matkaa ei ole 200 kilometriä. Tie kiemurin ei vituusti, että se kestää 7 tuntia. Maisemat on ainakin ihan hienoja. Kyllä tää vähän vituuttaa. Persi alkaa olla turta jo istumisesta. Pikku hiljaa. Kyllä petollinen se aurinko sille Ermosiossa. Durango. Mitä mieltä Asra? Mukava olla vähän viileämmässä. Paljon lämmintä. Mitä? Paljon lämmintä. Vähemmän kuin Ermosiossa. Reilu pari kuin tää lämmintä. Tää on ihan tämmönen... Mukava tämmönen vuoristotuuli täällä käy. Joo, tää on tämmönen ihan siedettävä. Tultiin taas tälle tyypilliselle paikalle, mihin meksikolaiset aina kokoontuu tapaamaan iltaisin rakkaita ja ystäviä, eli tämän platsalle. Plaza de... Armas. Siellä on katedraali. Joo, ne on aina katedraalin vieressä tässä keskellä. Keskellä komeilee kiosk. Kiosk. Luis sanoi, että se on kiosk. En muista, mikä sen tarkoitus oli. Jos oli jotain suuria juhlia, niin ihmiset on tässä ympärillä. Täällä ensimmäiset gringot spotattu nyt. Paljon Mazatlanista oli? Mazatlanista oli yksi gringo, nyt täällä heti näkyy useampikin gringo, mutta... Montako tuntia meni yhteensä bussissa? Ainakin yli 2. Me lähdettiin Ermosillosta... 2:05, täällä oltiin joskus 7 aikaan perille. 20, niin. Mutta me oltiin tunti siellä Mazatlanissa. Se voi meni saatavasti aika. Joku vuoron kanssa. Se oli niin, että vuoristopolkoa, kun tultiin... Oli tosi hienot maisemat, kun tultiin Mazatlanista Durangoon. Semmoista käärmetietä todella korkealla vuoristossa. 1700 metriä oltiin yhdessä vaiheessa. Ja... Ikinä kestänyt reilun 200 kilometrin matka niin pitkä. Ei, 7 tuntia reilu 200 kilsa. Kyllä kattoo vielä. Kyllä se oli varmaan korkeintaan 300. Ei varmaan ensin. Tämmöset meiningit Durangossa. Aamulla jatketaan kohti Zacatecasia. Saatiin ihan kunnon hotellihuone, reilu 10 euroa. Kuumotuksesta ei tietoakaan. Ei. Täällä on niin paljon ihmisiä, ei tässä tarvitse kuumotella, mutta en ehkä lähtisi kuitenkaan tuonne pimeille sivukujille kävelee, mutta ei tässä mitään hätää ole. Tulkki on kaukana, mutta yllättävän hyvin ollaan pärjätty siis. Toi on toi Lonely Planetin Spanish Phrasebook on tosi hyvä.
siitä saa kaikki tarpeelliset sellaiset yksinkertaiset lauseet ja ihmiset saa puhua semmoista yksinkertaista espanjaa, kun ne huomaa, ettei ole ketään, joka tulkkaa. Niin. Kyllä me pärjätään aivan hyvin. Englantia ei kyllä puhuta, että espanjalla täytyy mennä. Yrittää. Mierda. No niin, nyt saavuttiin tänne Zacatecasiin Durangosta. Helvetin korkea. 2500 metriä. 2500 fucking metriä. Tupakointihommat aiheuttaa pientä hengenahdistusta. Huhhuh. Ei happi meinaa riittää. Siistin näköistä. Tää ei joku. 100 000 ihmisen kaupunki. Ei tää on niin iso. Kaverin Carlosin luokse tänne. Joo. Se on Carlos. Hei. Näin suojaudutaan rosmoilta, ettei ne kiipee muuri yli taloon. Lasinsiruja. Laitettu katoharja täyteen. Jos ikävä kiivetä tuosta. Siisti kaupunki. Siisti kaupunki. Happi loppu. Zacatecas ja sadetta. Eikö me päästäkään tänään illalla baariin? Tai no ei nyt baariin, parille oluelle. Ja oho, ukkostaa. Pyhä henki on läsnä. Virkeänä herättiin uuteen päivään 11:00. Koska Zacatecas on tunnettu hopeakaivoksistaan, niin lähdetään tsiikailemaan niitä. Yeah. Vieläkään ei ole maha tottunut tähän meksikolaiseen ruokaan ja laavaa pukkaa. Joo, kerran pari päivässä. Joo. Asianmukainen varustus päällä tietenkin. Ebi. Aika juppipaikka. Kivimuseo. Vähän niinku Taijärvelle. Niin. Ja se on niin Aspurgeret, sillä on täällä Kivimuseossa semmonen kesto-erektio päällä. Varmaan joku 100 metriä mentiin tänne kaivokseen sisään tuonne kivimuseen. Mutta aivan on parempi kivimuseen. No niin. M-
Nyt on sitten kierretty kaikki pakolliset turistikohteet Zacatecasissa. Käyty hopeakaivokset kiertää ja käyty siinä helkkari, mikä se on? Mikä? Toi kärry, mikä meni tuossa vaijerilla, Kondo, käyty sillä ajelee ja nyt vois mennä vähän lepäämään. Kaunis kaupunki. Eliex Loripuli. Brazil beat 5-0 Japan. Härskin näköinen baari. On aika härski. Zacatecasista. Tää on kuumottava. Täällä on vaikka mitään paholaisia. No, lähetään. Oli liian kuumottava. Too much heatenings. Tomaattimehua ja suolaa ja pippuria. Outo kombo. Aina outo. Sade yllätti. Pieni sade yllätti baarin jälkeen. Zacatecas on vähän niinku Suomi. Sataa ja salamoi. Katsotaan jos sais kameroillekin vähän salamoja. Zacatecas, all these places are deserts. Desert, but it's raining every day. Yeah. Not on your 1 year days over your nose. 100, yeah. Did my father say that? When we go and take a taxi. Should we wait a while? Well, I don't have a problem with going. Should we wait a while? Yeah, let's wait a while. Asar, what do you think about this? Feels like home. Yeah, I love Finland. I miss so much my home. Yeah, I'm from Finland. Björk called you? Yeah. What did he say? That John is kill. John is kill? Yeah. What did you say? No. Like the first thing that came into your mind? Yeah, like as if I could bring him back to life with my denial. Yeah. yeah. Viimeistä iltaa Zacatecasissa, tai oikeastaan tultiin tähän viereiseen kaupunkiin Guadalupeen. Nämä on siis käytännössä yksi kaupunki, kasvanut yhteen ajan saatossa. Ja sunnuntai-ilta, kun kaikki kerääntyy tänne platsalle viettämään aikaa. Nacho, Carlos. Ja. Here's Carlos and his brother. Nacho. Nacho. Carlos, ja Nacho. Yeah, huomenna kohti Ciudad de Mexico. Mexico City. Mexico City. Ciudad de Mexico. 20 miljoonaa ihmistä. That's like the cathedral, the town. That's like... Yeah. Pärisyttävää. Yliopiston maskotti. Valkoinen aasi. Hyvä aasi. Tässä tehdään just lähtöä Zacatecasista Mexico Cityin ja Eliakselle on nyt määrätty hyvin levytykseen kannustava penkki, johon ei voi nojata ilman, että se menee taakse. 9 tuntia pakkolevytystä. Ei auta. Tääkin matka kertaa kestää varmaan 11. Niin, varmaan 11 tuntia tässä bussissa. Ebi. Yeah. Hasselblad lähtee Johanneksesta lähtee suuntaan.
videosta ei voi julkaista yhtään, ne on pelkkiä meemejä ja huolta. Ei ymmärrä mitään näistä. Pakko levyyttää. Meksiko Cityssä käytiin pysähtymässä. Ajettiin metrolla toiselle bussiasemalle ja jätettiin matkaa. Nyt menossa Oaxacaan. Oaxaca. Päräyttää maisema. Kohta biitsille rentoutumaan. Oaxaca. Estamos en Oaxaca. Estamos en Oaxaca. Oaxaca. Meksikon köyhin osavaltio. Siisti kaupunkitalo. Eniten hostelleja, mitä yhdessäkään Meksikon kaupungeista. Täällä on ihan siisti meininki. Huomenna lähdetään levyyttelemään. Tänään vähän valmistauduttiin. Etittiin hemmokit näille kahdelle ja Elias osti hippipaija ja mä ostin hippihousut ja kuoriutuminen lakkaa pikkuhiljaa tai alkaa vasta. Assari kuoriutuu. Mulla on kuoriutunut semmonen tämmönen palan tästä olkapäästä jo. Joo. Äsken syötiin kyllä hampurilaiset, täytyy nyt myöntää, mutta vitu hyvää hampurilaista. Mitkä sen paremmat kuin mitkään mäkkäri. Nälkä oli niin hirveä, kun ei koko päivänä syönyt mitään muuta kuin sipsejä. Tossa vielä vähän palaa sieltä. Näyttääkin soksennettu. Niin näyttääkin. Joo, huomenna beachille. Lähetään tsiikailla vähän kaupunkia ennen sitä. Yes. Yes. Ensimmäistä kertaa saavuttiin nyt tämmöseen travelleri uskottavaan hostelliin. Meikone. No Assar kuvaili tää rotaan loukuksi. Onko se rotaan loukku, Assar? Täällä myös, kuten travellerien tapaan kuuluu, niin hamppu kukkii iloisesti. Siinä huomaamattomasti siinä sivussa. Ihan tosi siisti. Se tosi siisti paikka. Parisan tuhan asukkaa. Rauhallinen Oaxaca. Odotellaan bussia Pochutlaan, josta mennään Masunten. Mando Arpoons. Kuuden tonne vuoristoelun jälkeen ollaan saavuttu vihdoinkin Pochutle. Tästä nyt yritetään äkkiä napata lava-auto ja lähteä Masunte. Oliko se Masunte? Oh yeah. Liian lähellä tuota rantaa niinku. Ei ole kauinta. Juu, elikkäs tämmöset sä teit itellä tänään. Mites muilla? Vitu.
Tänne nyt saavuttiin Masuntteen ja täällä nyt ollaan viikko, kaksi, kolme. Viikko, kaksi, ehkä kolme. Aloitti niin kuin paarit tulee, mistä jos uimaan varmaan. Ei saatu ehkä ihan sitä bungalovia, mikä haluttiin, mutta no, bungalovi kuitenkin. Ihan siisti. Ilman kosteus on aika brutaali. 100%, eli tämmöset näkymät Masuntteessa. Tää tuulee mukavasti, täällä on aivan järkyttävää hiostavaa keli, ilman kosteus sataa. Lämpötila ei varmaan itse asiassa ole niin hirveän korkea, mutta sykeiteille ilman kosteus tekee sitä vitun tukalampaa aika. Maisemat on hienot. Käytiin alasta muutama uinnilla tuolla. Oli aika siistiä. Nudismikielestä. Ei toteutu. Huomenna päästään viettää juhannusta näyttämään paikallisille, miten suomalaiset turistit yrveltää. Rauhallinen biitsi. Yksi pari hippimuijaa vaan istuu, mutta ei ketään muita. Uskon tässä uijaa? Voi, kun menee vaan. Onko tää paljon kiviä? Ei kannata kovin syvälle mennä. Oi, oi, oi. Hei! Elias jäi koukkuun 18-vuotiaana. Hän ei voinut sairaudelleen mitään. Se oli tullut jäädäkseen. Kato. Nyt tällä kertaa löydämme hänet Meksikosta. Tutkimassa rantoja. Etsimässä lohtua. Pirusta, joka häntä hallitsee. Löytääkö Elias lohtua tähän? Vitusta repuja tuolla kalliolla. Olen kysynyt sitä poistamista. Nämä on kaksi ihan samanlaista kuin välillä, että on pakkanut valita paremmin. Miten nämä poistaa molemmat? Mikä tuolla? Elias etsii turhaan vastauksia elämäänsä. Hän on jo niin sanotusti kuilun partaalla. Pitäisikö hänen vain antaa aaltojen huuhtoa hänet pois tästä julmasta maailmasta? Mikään ei anna vastauksia. Ehkä minun tulisi vain hukuttaa itseni, Elias miettii.
Ei, en tee sitä vielä. Vielä on elämää jäljellä. Laitetaan hostelemaan, että on paljon parempi olla tuolla. Päätettiin lähteä viidakkoon kävelemään näihin yöaikaan. Pysäytäkääpä vähäksi aikaa, niin kuuluu nää kaikki äänet. Mitä? Oli naama ihan jees. Siistää viidakon ääniä. Uli! Uli! Nasser, oot sä hies? Oo. Nasser, are you drunk? Nasser. No niin. Jospa tästä selvittäis vielä Bungalville. Eihän tää, mä ja Elias skoutattiin nää reitit valmiiksi päiväs aikaan. Aseria ja burgeroimaan Bungalville. Aser, sun hiukset menee enemmän kiharaan tällä kostiassa. Niin menee, kun menee ihan vitun pitkään. Kunnon afro. Katso, kannattaa afroa. Vaikka tästä ei hirviänä näkyskään, niin me ollaan tässä viettämässä juhannusta. Tyynemeren rannalla. Ollaan 6 tuntia kännissä. 6 tuntia kännissä. Pistettiin tämmönen pikkunen nuotio pystyyn. Ajattelin lahjoittaa teille tänne tuolit. Kyllä videoita. Niin. Meillä on Stolichnaya pullo täällä ja... Eli vodkapullo. Vodkapullo, joka on pakko ottaa. Koska pakkomestari sanoo niin. Pakko ottaa. Pakko ottaa. Pakko ottaa, joo joo, no niin. Pakko otus. Ei kun myötäpäivä. Ei edes käynyt sun suossa suussa. Kävi. Hirvisti sille 9000. No niin, pakko ottaa, Asser. Otiko Stolichnaya? Tää loppu jo. Häh? On siinä vielä? Saatana, saatana. Nashtarovia. Vittu, kun tästä videosta ei näy mitään, mutta siis tää on suomalainen juhannus tyynellä merellä. Hyi saatana. Joo. Hyi saatana. Nashtarovia. Nashtarovie. Ootahan mä kaivan tälle lampu esiin, että näette, katsojatkin näkee vähän, että mikä taas on meininki tässä. Nashtarovie palaa täällä. Siinä palaa nuotio. Siinä on Eliaksen perse. Eliaksen perse näkyy siinä. Kävelemme tänne merenrantaan, niin tänne kaikki näette vielä tän merenrannan. Aurinko on laskenut aika huolellisesti. Siinähän se tulee. Elikkä hyvää juhannusta. Teillä vielä Suomessa tähän aikaan oli hyvin lämmin, mutta
ja hyvin valoisaa täällä Meksikossa. Aurinko laskee hyvin aikaisin. Meidän kokko ei vaan syty palaamaan oikein kunnolla. Pieni liekki siinä muon, mutta... Pakko syttyä. Mitäs tulis näin hyvää sekkaan, niin kyllä palla. Hyvää juhannusta kaikille. Pakko olla. Elämä on vittujen elämä. Hirviät kuumotukset viimeisenä iltana hostellilla. Vitusti liskoja ja kaiken maailman lentäviä pörriäisiä. Nyt Elias löysi vielä tommosen jättimäisen hämähäki. Mihin se lisko meni? Oliko kuinka monta? Tää oli kolme tarvitsen. Yksi oli sisälläkin. Epäillä, että syynä on se ruoka, mitä me syötiin. Siinä oli ehkä jotain muuta. Se sanoi, että surprise ingredients. Salainen ainesosa. Nyt on kirjaimellisesti liskot sitten tullut. Nää, mutta liskot on oikeesti... Liskot on hyviä elukoita, ne syö kaikki lentävät paskiasti. Onko niitä lisää? Kuuluu vaan heinäsirkko ja sirinä ja viidakko äänet. Mereen pauhuminen. Tässä on tää meidän majoitus. Matala maja. Asseri siirtyi sisälle burgeroimaan. Mut siis tämmönen. Kummallekin oma sänky ja yläkerta löytyy täältä. Siinä nukkuu Elias. Siellä on kaikista kuumin. Elias valitti paskimman paikan tietämättä. Tai ilmeisesti liian viimeiset valitettu. Niin. Asseri nukkuu, se on täällä majassa hengannut viimeiset 2 päivää. Ei, kuka tuo? Enkä oo. Rapu! Snipperi snap! Missä Rapu? Täällä. Snipperi snap. Paras. Missä? Yritin paikallinen Pokemon täällä. Pokemoni. Elias. Siellä menee Rapu. Ebin. Sniffers. Mua hakaa taakse. Masunuten idyllinen hippiketto. Odotellaan nyt vaan tässä vielä muutama tunti bussia kohti San Cristobalia. Huomenna toivottavasti Guatemala. Elias, onko hyvää ruokaa? Miltä se maistuu? Juhannekselta. Tämäkin video on nyt pilalla. Asser pääsee puoleen hintaan tänne. Jos olisi 140 senttiä pitkä, niin pääsee puoleen hintaan. Saavuttiin vihdoin viimein Guatemalaan. Otettiin tuk-tuk. Tällä lähdetään nyt vissiin linja-autoasemalle ja... Tai... Matka jatkuu. Oikeestaan semmonen... Mikä ne on? Kanabusseja vai mitä ne on? Se jää nähtävä. Chicken bus. Meininki muuttuu heti astetta enemmän kehitysmaaksi. Aika ei siinä mitään. Aika ruraalia. Jumalan hylkäämät välikulkukaupungit teemana tänään. Saavuttiin siis Huehueen. Ensimmäisenä kun bussiasemalta ulos astuttiin, niin 10 ukottaja oli repittämässä hihasta. Käytin tsekkaa yksi lähin hotelli siinä. Hirvein siis hotelli, mitä on ikinä nähnyt. Hotelli, hotelli lainausmerkeissä. Vankila lähinnä. 2 euroa yö olisi maksanut 3 henkilöltä. Varmaan olisi lähtenyt kaikki varastamisen tarpunen. Yhdessä sieltä. Jopa Asseri Sniidulla päissään nyt jätti kuule väliin tän hotellin ja sanoi, että lähdetäänkö etsiä seuraa. Asseri, mitä oot mieltä? Ei sä voi sanoa kuvaille niinkään. Voisi pitäis mennä kuvaille. En mä ois vittu voinut nukkua sillä sängyllä. Siinä oli joku saakeli
Semmonen oikein joku karkea peittova lätkästi päälle ja... Sitten mitä sillä katoreissa, niin kyllä ei ollut lähellä käynyt. Siellä oli kolmaa hämähäkkejä, Asseri Pehokalan pään kooseen hämähäkkiin ja... Joo, no mutta tää on vaan tosiaan tämmönen välikulkukaupunki. Näytetään paljon sitä vieraskirjaa. Pakollinen paska tässä välissä. Huomenna jatketaan niin äkkiä, kun pystytään kohti Atitlania. Ja paikallinen vieraskirja löytyy tosiaan yöpöydän laatikosta. Löyttiin myös suomalaista tekstiä sieltä. Joo, vuodesta 91 löytyy ensimmäiset merkinnät. Täällä on yksi suomalaisten kirjoittama merkintä, että poliisit nyt on aina vähän korruptoituneita, mutta täällä kusettaa bussikuskitkin. Tietäisivätpä edes, mitä maksaa Jyväskylän liikenteen kertalippu. 2,40 €. Kirjoitin vastaukset, että Oulussa kertalippu 3 €. Huehuen bussiasemalla kusetusmeininki. Ukotus. Ukotus. Niin, Huehuen bussiasemalla ukotusmeininki. Käykää tsekkaa vastapäinen hotelli, piti jättää menemättä. On monet sitä mieltä, että Huehuessa on pikkasen sellaista fiilistä, että tänne ei ehkä mielellään pidemmäksi aikaa jäisi. Mitäpä täällä turistit tekeekään? Ei mitään. Ei, mutta no, nyt 3 € sopuhintaa. Nukutaan tässä. Huomenna kohti Lagodea. Kyllä. Nyt ollaan saavuttu siis Lagodea Atitlan. Huomenna näytetään pikkasen enemmän tätä järveä. Nyt alkaa jo ilta hämärtää. Tultiin tähän hostelliravintolaan ottaa päivän keitto. Tää on tämmönen kunnon hippikettu tää San Marcos La Laguna. Hostelia ympäröi tämmönen paksu viidakko joka puolelta. Kyllä. Keitto maksoi 18 ₺. Eli 1,8 €. 1,8 € ei ollenkaan paha hinta. Nyt pitää ensin vähän orientoitua tähän hippimeininkiin ja sitten päästään oikeesti menoon eli meisinkin mukaan. Nyt on kyllä kuumotus yli 9000 ja saa tulla petajäsenet valittamaan tai ihan samaa mitä vaan, mutta tää kaveri saa kuule yhdensuuntaisen lipu tuon puoleiseen kohtaan. Tää ei täällä meidän hostellissa enää juhli. Onkohan tää myrkyllinen kaveri. Tai kaikkihan mäkin on myrkyllisen, mutta onkohan tää jotenkin erityisen myrkyllinen. Hyi helkkari. Kato, tästä näkee niin se saatana miljoona silmää. Näkyy. Älä tapaa hyttyseen muuta vittupäitä täältä. Ei tuo tapa. Tuo kyllä nyt joutuu siirtymään. Oi. Mitä? Aleksi kuumutuu. Joutuu siirtyy auvoisimmille metsästysmaille. Aleville kalaa vesille päät. Kyllä. Aatko se vittu herrää tommosin kanssa? Huhhuh. Pikkuhiljaa ensimmäinen päivä tullut päätökseen tällä Atitlanin järvellä. Nyt ei kyllä pimiellä näy yhtään mitään tästä järvestä. Tää on tämmönen semi-iso järvi, nuo taustalla olevat 3 tulivuorta tekee tästä paljon pienemmän näköisen, mitä se oikeasti on. Huomenna palataan niihin maisemiin. Me ollaan tosiaan majoittauduttu tämmöiseen hyvin pieneen hippikylään San Marcos La Laguna. On tää isompi kuin Masuntta? Ei oo. Täällä on 3000 ihmistä. No ei ainakaan tässä alueella, missä me ollaan oltu, niin ei ole kyllä näkynyt 3000 ihmistä, ei mitenkään. Täällä on vähän turismeja sinne, että no, turisteja ainakin. Paljon hippejä. Se kylän jatkovaro on aika paljon tuonne ylärinteessä. Niin, no, mutta se ei kosketa meitä. Tää mikä tässä rannan läheisyydessä on, niin tää on pelkkää tommosia kujia menee tuolla keskellä viidakkoa. Hyvin rauhallista. Hyvin rauhallista. Täällä me ollaan 1-2, ehkä 3. No niin, tässä näkyy nyt vähän tätä meidän hostellia. Tultiin tähän hostelliravintolaan syömään aamiaista. Vähän on kalliit hinnat, mutta no, oltiin nyt tänään herroja.
kun on surttu vege-ruokaa täällä. Nyt ollaan oltu vegeenä tässä. Kahden aterian verran. Heti on parempi olo. Heti on sille henkisesti parempi olo, fyysisesti parempi olo ja tuntuu niinku... Hirveä taakka olisi vierähtänyt hartiolta. Onko sulla asia samanlainen olo? Hyvä. Kahvi on hyvää täällä. Kerrankin se Meksikon pikakahvi alkoi kyllästyttää. Täällä kasvaa kahvipensaita parin metrin päässä. Hostellista nairautasta ravintolasta. Oh jee. Nyt huomasi järveä. Joo, kohta mennään järvelle. San Marcos La Laguna. Kunnon junkkelia. Aika eeppistä. Täällä pitää olla varovainen tän kameran kanssa. No. Paikalliset ei arvostaisi niitä kuvata. Hienot maisemat. En kuvailekaan. Lago de Atitlan. Asta, kokeilenko lämmintä vettä? Onko? Tuossa on syvää uvia. Lähdetään viidakkoon seikkaille. Siinä se nyt on. Lago de Atitlan. Tulivuoret. Tulivuoro numero 1. Numero 2 ja tuolla taustalla 3. Pilven takia ei nyt oikein erota, että niillä on kaksi eri huippua. Oh yeah. Pari sieltä tuommoinen maisemat täällä Lago de Atitlan. Rinteet on kyllä hakattu niin paljaaksi, että polttopuuksia viljelysmaaksi, että karua katseltaan. No, jostakinhan niittenkin pitää lepsä saa. Jee. Ei ruveta hipeiksi. No. Ei ruveta. Sä vähän menet sun. Mikäpä minä olen tuomitsu. Eiks Maijoilla täällä Guatemalassa elää? Tämä shamanistinen maija-uskontokulttuuri ja kristinusko ihan rinnakkain. Se ei tuota niille mitään ongelmaa. Molemmista omat hyvät parhaat puolensa otettu. Onko Dallasit? Saattaa olla Dallasit vähän. Havaittu hyväksi paikaksi. Eikö niin, Jassar? Törkeitä nämä väriin. Eikö sulla levyytys menossa? Vittu, kato näin. Elias. No. Miks on tommonen ilme? Älkää se ei paata. Kato kameraa liian. Tuolla on paljon prähtöjä maailma. Tultiin tämmösen aika siistiin restaurangin syömään pizzaa. Sorruttiin länkkäri. Täältä ei syöty hostellin respassa, vaan haettiin täältä tämmönen katuaamiainen. 15 ketsalia eli 1,5 euroa, varmaan vähän länkkäri lisää siinä. Joo. Ihan hyvä. Ja hintansa nähden halpa. Laatuun nähden halpa. Kyllä tässä on hyvää guacamolea. Sitten papusoosia ja 4 maissitortilla ja joku lihapalanen. Vitusti kuumottavia ääniä. Taas yksi mahtava päivä Lago de Atitlanilla. Miirakko ääniä joka puolella. Tässä on meidän hostelliaula. Kello on jotain vähän yli 10, täällä ei ole enää ketään. Low season. Hengataan vaan keskenään.
Mitä sä olet mieltä tästä San Marcos? Ehyppinen paikka. Eikö okei? Siistiä. Sopi vasta kun sautin tänne San Pedroon, niin täällä on vuoden isoimmat festivaalit tänään. Ja näin päivällä ilmeisesti jotain tästä alkusoittoa. Tässä menee tämmönen kulkue. Aivan hirveänä porukka. Varmaan koko kylään kaikki asuu. Tarkoitus tehdä huomenna trekki, se on Intianin nenäniminen vuorehuippu. Siinä muodostuu Intianin kasvot niinku, kun se nukkuu siinä. Joo. Mut mä lähden sinne yksin. Johnny Hikerin kanssa. Paikallinen opas. Katsotaan huomenna ennen 9 aamua sinne lähtisys. Sattui vähän huono päivä, on näin pilvistä, ei näy mitään, mutta kohta ollaan huipulla. Tämmöstä junkkelia. Nyt saavuttiin tänne huipulle, mutta vähän perseestä, mitään ei näy. Viime yö satoo koko ajan ja edelleen on tämmönen, sanotaanko, että melko sankka sumu täällä. Tai siis pilvessähän tässä ollaan. Pilvien tasalla. Ootellaan joku 45 minuuttia tässä huipulla ja katsotaan, jos selkiytyy. Jos ei selkiydy, niin sitten näe mitään. On täällä ihan hienon näköistä muutenkin. Oliko tää 2800 metrin korkeudessa? 2500 ainakin. Ihan hieno näköinen paikka. Vieläkin odotellaan tällä huipulla, että jos se ehkä nyt saattais kohta näkyä jotain. Vähän selkeämmältä näyttää. Tää parasta reissausta. Dängi iski Eliakseen ja Assariin. Nyt 3 yötä ollaan ja vielä ollaan 4. yö täällä San Pedron paskassa kaupungissa. Pojat sairastaa. Katsotaan vaan Pokemonia hotellihuoneessa. Ai voi voi. Alex tukki pöntön. Joo, meikä tukki pöntön. Tuli niin epi. Vaikeutta hommata elämää täällä. Kuseella voi käydä, se valuu silleen pikkuhiljalleen ja se vesii siitä läpi, mutta kokeilla pitää käydä vieressä huoneessa. Tai ravintolassa. Asse, mitä on tuttu kaivaa se paskasta pois. Tässä on viikin hirveä haju tulee sieltä. Hyi saatana. Entä manuat vittu? Saatana. Hirveä haju. Pikaat saa saada tästä meininkin. No on, tai ei täällä tarvitse tehdä nyt mitään kyllä. Pokemonia katsellaan. Joo, jos sitten seuraavan kerran katseltais. Seuraavan kerran katseltais sitten Kobanissa, jos me huomenna sinne päästään lähteen. En päästä. No niin, äläpä on niin varma. No, kyllä me vielä jossain vaiheessa tää reissu. Siellä sitten seuraavat tunnelmat. Nyt jatketaan tää jumittamista. Nyt ollaan poistettu sitten tuolta Ylängöltä ja ollaan saapu tänne Pohjois-Guatemalaan. Huomenna lähdetään tsekkaamaan Tikalia. Sitten Rio Dulcea kohti. Hienoja maisemia.
päästiin yytsiin näitä raunioita nyt tänne Tikaalin kansallispuistoon. Ensimmäisenä temppeli numero 6. Tää oli aika pitkän matkan takana kohti Grand Platsaa. Heittämättä videota. Evans. Tikal, mitä tykkää tossa? Joo. Mä menen temppeliin, sinne ei saa mennä sisälle. Ei vittu, jotkut satana Asserin naamaa lensi äsken lepakko. Asser, mitä sä oot mieltä siitä lepakosta? Kuumotti. Näkyykö siellä niitä lepakot? Olisiko enää mennä noissa? Sen kuuluisia apinoita. No on niitä ulisia apinoita, jotka nakkaa paskaa ihmisten päälle. Howler monkey. Temppeli vitonen. Tai jos vielä iso ja tää on aivan järkyttävä iso. Aivan psykedeellinen. Onko hienoa sanoa? Oppituu. Tos on kuva miten viitikon peitsi oli aluksi. Tää raivataan tää saataan. Näin aamulla kun tänne Tikaliin tulee, niin saataan paikan kyllä melko pitkälle itselleen. Ei näy turistilaumoja vielä. No niin, Tikal kierretty melkein koneen läpi. Ei ole puolesta välissä. Erikoistemppeli ja erikoistemppelin perään. Nää on kyllä aika siistiä nää rauniot täällä. Täällä ei oo kyllä ketään. Ei yhtään ihmistä näkynyt pitkään aikaa nyt taas. Kello alkaa lähellä 11. Kohta tulee laumat. Tuleeko Asser kohta turistilaumat? Mä eppähän kyllä suuresti. Nyt ainakin vähän enemmän mitä tällä hetkellä. Siisti. Eipä muuta sanoa. Me pitäis lähteä Rio Dulceen. Ei, pitäis. Pitäis. Jäädään tänne.
Ei, lähden mä riidoussa. No. Jee. Teillä on lähdet minnekään. Riidoussa lähdet. Get up, stand up. No niin, nyt saavuttiin Rio Dulce. Ollaan kyytiä kassaperikon. Mitään se leva ei oikein saatu, mutta vissiin tässä pitäisi odotella. Elias, oliko tämä krapula? Hmm? Oliko krapula? Ei. Come on, come on. Joen varrella. Saatiin potskikyytiä sinne. Menee aika myöhään ennen kuin päästään. Ei pitäisi olla kuin 10 minuutin matka. Keskellä viidakkoa. Oh yeah. Varrella virran. Varrella virran. We're entering the heart of darkness. Huomenna lähdetään tutkimaan tätä jokea kanootella. Paskafeministi. Hä? Paskafeministi. Mitä? Paskafeministi. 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 Niin se ruloilija. Ensimmäinen kaveri tilallellekin. We're entering the heart of darkness. Hostelli on täällä jossain tämmösen pikkusen sivujoen uumenissa. Tuolla näkyy jotain valoja, oiskohan ne. Huomenna. Tää on kyllä pimeyden sydän. Huomenna lähdetään sitten pikku kajakella, kanooteilla, tutkittaa jokea. Oh yeah. Jäänpä viikoksi tänne. Tällainen on tää meidän hosteli täällä Rio Dulcella. Keskellä viidakkoa. Pelkästään tosiaan jokea pitkin pääsee, niin kuin näkyy sitä videosta, kun me saavuttiin tänne. Silloin yö myöhään. Täällä menee muutamia tämmösiä. Tämmösiä pitkospuita. Muuten hyvin märän viidakon päällä. Kilppareita vetelee ja 10 senttiä pitkiä koppakuoria siellä. Muita kuumottavia mörköjä. Tää on ihan mukava paikka. Kanootti, millä voi käydä vetelee jokea pitkin. Asser meinas kohta lähteä kameran kanssa sinne. Asser voi sanoa hyvää sitten kameralle. Se nyt niin itse varmaan, kun se on parikin reissua ollaan käyty ja ei oo kaatunut, niin... Ei meillä voi. Jos sä onnistut kaatumaan jotenkin tommosella, niin että mä annan sen kameran sulle. Niin, niin kuin sanoin, erittäin itse varmana itsestään lähdössä nyt sinne seikkaan. Nyt joo. Tää on kyllä ihan siisti paikka. Voisi vielä itsekin käydä kerran pienellä botskireissulla Heart of Darknessissa. Hirviä kuumotus, mutta me ollaan lukittauduttu tänne hotellihuoneeseen. Ollaan pinottu ove eteen tuommoinen
iso kasa tavaroita. Me ollaan San Pedro Sulassa Hondurasissa. Täällä tapahtuu eniten murhia per asukas vuodessa. 157 murhaa 100 000 asukasta kohden. Joka päivä yli 3 heittää henkensä. Meistä tuntuu, että me nähtiin se yksi niistä kolmesta tuolla kadulla makaamassa. Nyt katsotaan koko loppuilta vaan Pokemonia ja tuudittaudutaan turvallisuuden tunteeseen täällä Juppi-hotellihuoneessa ja kuunnellaan, kun kaduilla paukkuu, kun jengit ja huumehörhöt ölisee. Kuumottaa. Okei, eli se on noussut vielä tässä viime vuonna. Varmaan tänä vuonna se on kohta 200. Tää on kyllä semmonen paikka, että huomenna lähdetään niin nopee pois täältä. Niin nopee. Vastenmielinen kaupunki. No niin, nyt saavuttiin Hondurasissa. Lähdettiin pois sieltä San Pedro Sulasta ennen kuin me tapettiin. Oli jo lähellä. Nyt täältä pitäisi löytyä tätä Johoa järven rannalta joku mikropanimo, jossa on myös hostelli sitten samassa yhteydessä. Sitä siis etsitään. Päivä Hondurasissa. Yeah, beautiful day in Honduras. Beautiful day in Honduras. Tää joki pitäis viiä sinne järvelle, mihin me luultiin saapumaan. Meitä kuseitettiin meidän järven rannalla. Ja jokeja pitkin pääsee sinne. Ja sinne varmaan koi joku 500-600 metriä. Tää vuokrata. Huomenna mennään käymään siellä. Kuva. Eikä laitettiin orjatyövoimaksi soutumaan meidän pois Heart of Darknessista kohti Johoa järveä. Tää vene on ihan paska. No, ei auta. Se vittu uppoa koko ajan enempi ja enempi. There is a hole in the boat. Kuva pakko, minne meillä on menossa. Tää muuten voi virrata tänään. Se saattaa olla ansa. Oh yeah. Aleksi sankarillisilla voimilla soutimme tänne järvelle. Uroteko. Lähes yhtä eeppisiä kuin Väinämöisen sankarit. Jokainen tulee upottaa veneen välttämään. Jokainen tulee upottaa. Voidaan 6 päivää, kun kotka meidät pelastaa tästä järveltä. No, justi lintuja tällä järvellä. Äsken oli jonkinlainen haukka ja tuolla on haikara ja jotain pienempiä möllejä ja paikallisia jätkiä kalalla. Kaikki kalastaa siimalla ja koukulla. Millainen pohja onkin viritellä? Ei mitään onkia. Pidän kädessä vaan sitä siimaa. Aika simppeli systeemi. Kohta vaihtaa souta ja ehkä mä 2 tunnin päästä tällä ollaan takaisin. Rantauduttiin viidakko expeditionille. Tää on kyllä niin läpitunkumaton, että ei tässä pääse oikein menee. Mene. Ja Astrin ei suositella flip-flopeilla lähteä junkkeliin. Tässä näet samalla Eliaksen keltaisen paija, joka oli alun perin valkoinen. So on. Mitä tästä opimme? Älä pese halpoja vaatteita samassa koneessa yhtään parempien kanssa. Tämmöset meiningit täällä. Lago de Johoa. Purautettiin tänne Tegucigalpaan Lago de Johoan rauhallisuudesta. Astrilla iski hirveä shoppailuhimo. Sen on pakko saada täältä shoppailla nyt kaikki krääsää.
Pakko ostaa. Pakko ostaa. Huomenna jatketaan Nicaragua. Chiikaillaan nyt tää päivä tätä paikkaa sitten. Nicaraguassa, Nicaraguan järvellä. Mennään kohti lauttaa, että päästään Isla de Ometepe, eli nuo kaksi tulivuorta tuolla. Näkemätä uskon, että ollaan merenrannalla. Vittu, tää on ihan vitu iso tää järvi. Luulisin, että ollaan merenrannalla, mutta ei, tää on järvi. Värisyttävää. Vähän paska keli ollut tänään, jospa se aurinko vielä paistaisi. Rantaravintola löytyy Italiaan ja osaa Suomea syyvästi. Ei ehkä sujuvasti, mutta kuitenkin osas. Eli ensimmäiset suomen kielen sanat reissulta kuultu Italian suusta. Kyllä. Tänne saavuttiin Nicaragua järven rannalle. Sitten on iso järvi. Keli on ollut tänään kyllä harvinaisen paska. Sadekausi näyttää huonot puolensa. Tää järvi on aivan tajuttoman kokoinen. Tajuttoman kokoinen järvi. Hostelissa pitäisi olla suomalaisia, meillä on vielä spotattu niitä. Tänä iltana yritetään löytää pari härmäläistä muijaa. Oh yeah. Lähdetään tutustua paikalliseen ruokatarjontaan, mikä on oletettavasti paskaa. Paskaa ja kallista. Paskaa ja kallista. Täällä ei ole hirveän hyviä ruokia ollut. Riisiä, eikö papuja. Eikö jälkeen ollut niin sanottua paskaa ruokaa? Riisiä, papuja, kanaa. Se kyllä kuseetti. On varmaan niin leipääntynyt siitä ruokaa. Hampurilaisia ja pastaa ja pizza. Parhaimmista ruokaa on se vitu hampurilainen. Juu, elikkäs. Kätie. Vuokrattiin tsykät ja lähdettiin pyöräilemään tätä toista tulivuorta täällä Nicaraguajärvellä Ometepe-saarella ympäri. Eli se tulivuori on tuossa, niin kuin näet. Noin vittu, täällä on ihan vitusti pilviä. No, Elias ja Asserio luovutti. Sanoi, että liian paska tie ja sataa, ei pyöräillä ympäri. Meikä aikoo painaa loppuun asti tän tie. Vaikka mulla on varmaan vielä 25 kilsaa jäljellä. Sitä ei koko matkaa tämmönen. Ja sataa ihan semisti koko ajan. Välillä on vaan pakko taluttaa, että se ei voi pyöräillä edes tämmöisellä ihan kunnon maastopyörällä, jonka sai vuokrattua 3 euron sopuhintaan päiväksi. Ei siis ollenkaan päällä. No, mutta jos tulee jotain siistiä vastaan, niin pitää ottaa videoklippiä. Tässä tuli näköjään hautausmaa nyt näin aluksi. Jotenkin mä veikkaan, että ei voi enää olla kovin pitkään näin paskana. Tässä on ihan yleinen hautausmaakin. Mitä tää on pitkään ollut semmonen, ettei täällä olisi täällä millään autolla. Nyt tänne Cleo vois autollakin ajaa. No niin, mut palataan myöhemmin. Tästä ilmiöstä, mutta nyt mä näen tätä omiin silmin, eli alamäki, joka näyttää ylämäeltä tai tasaiselta. Siis mun ei tarvi ollenkaan polkea, mun pitää painaa jarrua tässä. Tää ei oo mikään lievä alamäki, vaan siis tää on ihan kunnon alamäki, mutta tää näyttää ihan tasaiselta.
Mä rupesin tässä äsken ihmettelemään, että onko tää pyörä oikeesti näin hyvä. Ja mun ei tarvi polkea tasaisella ollenkaan päästäkseni eteenpäin. Mut siis... tää on vaan... mä en tosiaan polje yhtään. Mutta... oi saatana ihan... helekkarin vaikea. Alamäki, joka näyttää ylämäeltä. Tai tasaiselta. Tuijanna ilmiö. Mun on pakko antaa vielä toinen esimerkki. Nyt tää näyttää ihan rehellisesti ylämäeltä. Ja silti jarrua pitää vaan painaa. Tää näyttää ihan ylämäeltä. Vittu ei. Jarrulla vaan pitää mennä. Nyt tippuu vesipullo, mitä mennä hakemaan takaisin. Mut siis tää on vittu aivan vitu hazardia. Tuntuu, että polkemaan pitää ruveta, niin ei kun satana jarru pohjassa. Vitu jännä. Siisti. Nyt ruppee saa sattaa kuin esterin perseestä. Tässä olisi sitten vähän maisemaa täältä. Mulla meitä pitäisi odottaa. Tämmösen näköalaturnin huipulta siellä siitä. Onko se ikäraulaa? 120 kilossa on reilu päästä vähän pitkä järvi. Tuolla on Volcan Concepcion. Tää päivä on tähän mennessä nyt aurinkoisen mitä on ollut tää. Muuten on ollut tosi huono keli joka päivä. Nyt pystyy jopa näkemään tuosta vuoresta jotain. Ja vieläkin on kyllä huippu ihan pilvien peitossa. Sitten tässä on tää toinen tulivuori. Tää pitäisi olla paljon helpompi kiivetä tonne päälle. Me ehkä lähdetään sinne huomenna. Se ei oo enää aktiivinen. Siellä on kraaterissa on semmonen järvi, jossa voi käydä uimassa. Olisi ihan mukava. Tää on kyllä tämmönen oikein mukava paratiisi. Paratiisisaari. Mä lähden tänne toiseen torniin, joka näkyy tossa. Heinaamaan. Mä oon 8 tunnin haikille. Tulivuorta ylös. Joo. Tätä jos selvitään huipulle. Tässä kerrottiin tänne kraateri ja yhtäkkiä järvi täällä möllöttää. Eikä tää oo mikään iso ilmeisesti, mutta kun ei tänään ees kun... tänne ei saa keli sumusta. Oli kyllä aika rankka nousu. Mitä mieltä Assera? Soijakerroin jogin asteikolla 4.2. Elias Soijakerroin jogin asteikolla 5.5. 5.5 helposti. No niin, ja viimeiset zoomailut Concepcion tulivuorta kohti ja matka jatkoon kohti San Juan del Sur. Party people. Tää on semmonen kuin party hostellin. Haluaako Elias party hostelli? Mä en tiedä parempaa. Party hostel, paras hostel. Joo. Se bussi kohta nappaisi meidät kyytiä päästä se vittuun täältä. Ja vieläkö hiljaa tällä.
Asri ei meinattu päästä lennolle. Ei meinattu. Asri meinasi ihan rannalle ruokittaa. Se ei ole tulostanut todistusta siitä, että se on hyväksytty astumaan Yhdysvaltain maanperälle. Joo, mutta siis tässä ollaan nyt lähdössä Kostarikasta kohti Yhdysvaltoja. Sitten meidän tiemme eroaa ja Asri jatkaa maailmanympärysmatkaa. Mä ja Elias palataan Suomeen kohtaamaan talvia, pimeä ja kylmyys. On kyllä paljon Oulussa lämmintä. Paljon Oulussa on lämmintä. Kahdeksantoista astetta Oulussa lämmintä. Mut siellä alkaa olla jo ilta. Milloin te tuutte? Onko se lauantai? Lauantai. 16 astetta. Eliöksen ilme, kun se on San Joseen lentokentällä. Juu. Ei siinä. Mukavaa oli. Reissu oli ihan mukava. Mitä tästä nyt päällimmäisenä mieleen jäisi? Keski-Amerikan ruoka ei ollut kauhean hyvää. Gallo pinto tuli tutuksi, eli riisiä ja papuja. Paikallinen erikoisuus. Maukasta. Eli ei. Ihmiset on kyllä ystävällisiä. Ja Asser meinas saa turpinsa Honduras-paijan takia, mutta mitään muuta ei ole tapahtunut. Kaunista täällä on. Ja Kostarikassa olisi voinut ehkä viettää vähän pidemmän aikaa, mutta aika kallis maa. Kaikki aktiviteetit varsinkin maksaa ihan pirusti. Mutta katsellaanpa taas Suomessa.